Sitten otan jäätelön, vaniljajäätelön ja sen laitan sen blenderiin. Mitäs muuta tarvitsen? Rauhaa. Jak, inhottavaa juustoa. Sekoitan kaiken yhteen. Todella kaunista. Tästä tulee hyvä. Tällainen sininen väri. Kuten täysin epämiellyttävä haju. Maku. Kaadan sen jäätelökoneeseen. Jäätelö on siis valmis. Millä koristellaan se? Joo, appelsiini on täydellinen. Inhottava juttu. Laitan sen tähän. Ja teen loput. Erkullinen juttu. Otan vähän punaista jäätelöä. Joten minkä kanssa sekoitan sen? Ällystä tällä herkullisella geelillä. Vähän sinistä. Sen pitäisi muuttua miellyttävän violetiksi väriltään. Oh, siitä tuli erilainen, mutta se on hyvin... Kaadan seoksen tähän laitteeseen. Mikä väri siitä tulikaan? Ja maku on uskomaton. Meidän täytyy lisätä karkkeja koristeiksi. M&M's sopii juuri hyvin. Täydellistä. Laitan sen tähän. Mietin, kuka saa millaista jäätelöä. Minä menen ensimmäisenä, okei? Aika maukasta. Minäkin haluan sitä. Ihanaa jäätelöä. Erittäin hyvää. Ja vohveli rouskuu mukavasti. Pidät makkarastasi? Ihanasti. Ja sinun vuorosi. Okei. Jyk! En syö sitä mistään hinnasta. Syö se. Tää on sinulle. Inhottavaa jäätelöä. Tulen pahoinvoivaksi. En halua. Parempi lopettaa tämä nopeasti. Miten teet tämän? Voi, inhottavaa. En ole koskaan syönyt mitään pahempaa. Tulen kuolemaan. Se tulee olemaan niin siistiä. Tämä vaniljajäätelöni on juuri sopivaa ideani varten. Minkä kanssa sekoittaisin sitä? Katsotaanpa. Luulen, että otan sinapin. Jäätelöä sinapilla. Se on jotakin. Yksilöllinen maku. Verhensverwasti kaunis. Mut microringhat saava. Kuka mahtaa saada sen? Joten minun superkoostumukseni on valmis. Jäljellä on vain tehdä siitä jäätelöä. Joo, väri on todella kaunis. Mutta koristelen tämän jäätelön kissan ruoalla. Ällöttävää. Nyt laitan sen tähän ja valmistan jotain herkullisempaa. Mennään. Kiitos. Joo, suklaajäätelö on juuri sopivaa. Joten meidän täytyy sekoittaa se johonkin. Mansikkasiirappi. Aika kiva. Ja lisää vielä. Se on makeaa ja houkuttelevaa. Teen mansikan ja suklaan makuja. Se maistuu hienolta. Nam. Juuri sitä me tarvitsemme. Jäädän sen sisään ja teen parasta suklaajäätelöä. Ai, kyllä. Ja nyt koristelen sen makeilla, monivärisillä renkailla. Kaunis ja herkullinen. Se kuuluu tänne. Ja kuka syö tämän herkun? Kuka on onnekas? Miten mielenkiintoista. Pelataan! 1, 2, 3. Voi, minä voitin. Katsotaanpa mitä minulla on. Mitä? Niin, hyvä. Ei, olin väärässä. Millainen saasta tämä on? Mikä painajainen? Maku on kauhea. Syö se. Selvä. Tähän liittyen. Hae ruokaa. Syön sen kokonaan. Jatka eteenpäin. Olet nopea. Ai niin. Kyllä. Ai niin. Minusta tuli todella juustoinen. Jäätelö. Syö se. Chocolate, juuri sellaisena kuin pidän. Syön tämän luultavasti. Otan vaniljajäätelöä. Se on yksinkertaista. Ja tarvitsemme jotain muuta. Joo, kala on niin inhottava asia. Siksi syön kaiken. En ole koskaan tehnyt jäätelöä kalasta. Ja mä otan myös parsakaalia parhaan vaikutuksen saavuttamiseksi.
Mä mietin millainen helvetillinen sekoitus siitä syntyy, mutta jos vain katsoo sitä, se vaikuttaa aika okeilta. Mutta tiedän, että se maistuu inhottavalta. Se on liian koristeltu. Vahtokarkit. Tytöt luulevat sen olevan herkullista. Mutta se on kauheaa. Laitan sen laatikkoon. Joten otan tämän. Vielä lisää vaniljajäätelöä myös. Ja sekoitan sen johonkin herkulliseen. Ei. Luulen, että otan merilevää. Merilevä-jäätelöstä tulee myös kauniin vihreä. Kaadan sen myyntiautomaattiin ja teen vihreää jäätelöä. Ripottele myös jotain herkullista. Esimerkiksi nämä kauniit makeat koristeet. Se näyttää uskomattomalta. Mutta en edes kerro, miltä se maistuu. Kaikki on valmista. Saanko minä mennä ensin? Mitä siellä on? Oi, miten herkullista! Kuinka kaunista! Meidän on kokeiltava! Voi, mikä ällöttävä maku! Huono! Meidän on päästävä siitä eroon niin nopeasti kuin mahdollista! Kamalaa! Ruoho maistuu! Ei sinä! Sovittu! Mitä minua odottaa? Voi niin kaunista! Vahtokarkeilla! Herkullista! Oi ei, olin väärässä. Se on... Ihan hirveää. Tulen sairaaksi. Tule, syö. En maista kalaa. Syö se. Yritän. On mahdotonta syödä. Voi. Katsotaan, mitä täällä on. Olen keksinyt sen. Otan yksinkertaista valkoista jäätelöä, kuten aina. Ja väriä ja makua varten lisään punasipulia. Enemmän. Juuri mitä tarvitaan. Ja täytän kaiken nutellalla. Luultavasti nutellan maku ei auta tätä jäätelöä ollenkaan, koska se on jo yleisön kanssa. Väri on kyllä uskomaton, mutta haju tietysti. On parempi olla haistamatta sitä. Nyt teen jäätelöä. Lila, niin herkullista. Ja koristelen päällisen nalleilla. Todella siistiä. Mutta ällöttävyys on mieletöntä. Laitan sen tähän. Mitä muuta voisin keksiä? Otan tällä kertaa sateenkaarijäätelöä. Lentävä. Ja lisään paljon näitä kanankoipia. Vähän Coca-Colaa. Ei haittais. Ei. Tyhjennän koko pullon. Se on parempi. Ai niin. Tällä kertaa lisään myös ketsuppia täyden vaikutuksen saamiseksi. Mikä ällöttävä jäätelö siitä tulikaan. En haluaisi juoda sitä. Se jää vain kaataa tötteröön. Ja nyt tehdään jäätelöä. Ja se on erityinen vohveli ja vähän nonparelleja päälle. Valkoiset nonparellit mustien kanssa näyttävät hyvältä, mutta maku on kauhea. Joten tytöt, kokeilkaa sitä. Nyt katson, mitä minulla on. Se näyttää kauniilta, mutta entä maku? On mahdotonta syödä vettä! Ha! Herrat, olette oikeassa! No, odottakaa! Aion niellä teidät! Mikä se on? En ymmärrä. Kanakolan kanssa? Ei, sinä. Nyt on minun vuoroni. Violetti herkullisten karhujen kanssa. Voi ei, mikä kauhea jäätelö! Mikä on vialla kasvoissani? En voi syödä sitä. Sinun täytyy. Okei, minun on pakko syödä tätä loppuun asti. Tulen sairaaksi. Hei hei. Niin paljon vaihtoehtoja. Käytän vaniljajäätelöä pohjana. Mitä mä sekoistaisin siihen tällä kertaa? Tällä kertaa teen herkullisen makean Oreo-kekseillä. Mitä tarvitset? Mutta lisään hieman nuggetteja. Siitä tulee mielenkiintoinen maku. Sekoitan kaiken. Se on odottamatonta. Väri on hieno, mutta tuskin maistuu kovin hyvältä. Nuggetit erikseen, mutta suklaa
on hyvä. Ripottelen päälle ranskalaisia perunoita. Keksin hienon kokeilun. Se on kuin uusi maailma makeisbisneksessä. Ja teen tämän jäätelön näin. Otan suklaata. Kuinka herkullista. Ja lisään sinne herkullisia mansikoita. Kaadan kaikki mansikat, mitä minulla on. Siitä tulee mahtavaa. Ja lisään myös nämä herkulliset sushit. Mietin, mitä tapahtuu. Kuten aina, kaikki täytyy sekoittaa. Se on valmis. Väri on todella hieno, mutta en kokeilisi sitä. Nyt kaadan jäätelöä. Ja koristellaan suklaa hipuilla. Se näyttää niin herkulliselta, mutta tietysti erittäin ainutlaatuinen tuoksu. Siinä se on. Voit syödä sen. Katsotaan. Ei, sinä! Olen samaa mieltä. Oi, näyttää herkulliselta. Kokeilen, miltä se maistuu. No, voin päättää. Se ei ole kaikkein vastenmielisin. Syö 2. Okei, olen valmis. Kokeilen sitä nyt. Se on suklaata, mutta maistuu vähän oudolta. Ehkä syön sen. En ymmärtänyt kiusoittelua. Entäs sinä? Olemme valmiit yhdessä. Hienoa. Vau, Barbara, saitkin kokonaisen lautasellisen popcornia. Nickillä ei ole niin paljon, mutta hän ei ole pahoillaan. Julie ei ollut yhtä onnekas. Hänellä on vain 1. Julie, sinä aloitat. Minulla on idea. Missä on suoristusrautani? Juuri sitä tarvitsen. Se osoittautui todella nopeaksi ja maukkaaksi. Siistiä. Olen seuraava. Aion kokata popcornin nopeasti. Wow, Nick, et kertonut hänelle, kun työskentelit kokkina. Kirjoita tämä resepti ylös, otamme kattilan ja lisäämme popcornjyvät. Odotetaan muutama minuutti ja nauti. Wow, tuo on räjähdys. Tytöt, suojautukaa. Vau. Voi, se on todella. Nick, räjähtävä resepti. Mulla on oma tapani valmistaa popcornia. Glasimalla tabaska. Ja anna sen parhaiden ystäviesi juotavaksi. Mikä tämä on? Ai, mikä tuo maku on? Juuri mitä tarvitsin. Kiitos, Nick. Kuuma. Voi, katso kuinka paljon kumimakeisia Barbella ja Nickillä on. Ja Julialla on vain 1. Haha, häviäjä. Nick, jos et ole huomannut, Julia ei ole nyt vitsien tuulella. Siitä sait. Älä sotkeudu minuun. Nyt kostan. Taistella. Nick, mitä olet nyt keksinyt? Ketsuppia silmissä. Yäk, miten ällöttävää. Hei, mitä? Sinun silmäsi. Julie, niin. jos haluat, voit syödä minun Mikä se oikein on? Ota se. Vie se Miten pois minusta. inhottavaa? Barbara, Pelastan sut. ole varovainen. Et ole Nickin silmä, mutta se olet sinä. Aamukahviani. Mikä tuo on? Silmämunako. Te ootte oikeita veijareita. Nyt on minun vuoroni. Kuinka maukasta? Voisin syödä näitä ikuisesti. Vau, mikä ruokahalu. Oho. Joten se on nopeutta. Minun vuoroni on turbovoiman aika. Herkullista! Vau, Nick, söit sen. Voisitko jakaa nopeasti, tyttöjen kanssa? Kiitos. He ovat niin nälkäisiä. Vain 1, kiitos. Ei, minun. He ovat... Nick, et voi monta syödä kumisilmäparia. tuota. Kerran. Ei, Liian myöhään. En voi syödä kaikkea Nyt tätä. näet. Kaikki kepposet, joita tytöt tekevät sinulle. Vie se pois minulta. Vain 1, minä pystyn tähän. Jyäk, mikä tuo on? Hei kaverit, ottakaa itseänne niskasta kiinni. Te pystytte tähän. Aloitan ensin. Barbara, tuo on siemen. Ei sitä pitäisi syödä. Se pitää istuttaa. Varo! Barbara, mitä heität meidän päällemme? Nyt aion istuttaa sinut. Kasva! Haluan kasvaa. Barbara, sun täytyy odottaa vähän. Anna hänelle aikaa kasvaa. Aloitan ensin. Sun täytyy syödä tää nopeasti, jotta et maista sitä. Niin ällöttävää. Minun täytyy päästä tästä kamalasta mausta eroon nopeasti. Sitä minä tarvitsen. Lainaa tätä. Minun täytyy kastella kasvejani nyt. Kasva! Maan
Maanjäristys! Piiloudu! Älä huoli, se on vain Barbaran siemen kasvamassa. Nyt Barbaralla on oma parsakaalikasvi. Ha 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 ha! Miten ällöttävää! Inhoan parsakaalia! Ihan vastenmielistä. Barbara, sinun pitäisi peseytyä ja sinun pitäisi syödä parsakaalia. Ei, mitä tahansa muuta kuin parsakaalia. Minulla on ajatus siitä, miten käyttää. Voi katso, tuolla on mustikkaa. Julie, tiedät, että kaikki kepposet saavat rangaistuksensa lopulta. Ja Nickillä on yksi valmiina sua varten. Se on niin maukasta. No, hemmottele itseäsi ottamalla lisää. Ei, tuo on niin ällöttävää. Ensi kerralla et yritä välttää sitä. Vau, ranskalaiset perunat. Kaikki ovat niin onnellisia. Herkullista, mutta ja ne on todella hienoja, mutta odota, Julie ei ollut niin onnekas. Hänellä on vain yksi pieni ranskalainen. niin maukasta, mutta niin vähän. Haluan lisää. Nyt on minun vuoroni. Barbara, anna minulle ranskalaisia. Mitä? Vain yksi ranskalainen. Voisitko? Tietysti. Kiitos. Joitakin! Ha! Uskotko tuohon? Odota vain. Saat vielä nähdä. Julie tekee Barbaran ketsupista todella tulista. Tuo on niin ilkeää. Se on liian kuuma! Kun katsot sitä, sen saat! Barbara, sinun täytyy rauhoittua nopeasti. Se ei ole ketsupilla. Se on paljon parempaa. Okei. Minulla on tarpeeksi ketsuppia. Nick, katso ranskalaisiasi. Niitä ei jää ollenkaan. Todella maukasta. Kiitos, Nick. Söit kaikki ranskalaiseni. Ota tää. Nick, älä hermostu. Vau, iso purkki Pringlesia. Ja Nickillä kävi todella. Ja Barbaralla on kokonainen pyramidi. Tosi hienoa. Ja Jillilla on vain yksi, ja se on niin pieni. Korjaamme sen. Parempi? Selvä. Okei. En väliä. Kiitos. Niin maukasta. Miksi olet jäätynyt? Sinä olet... Mitä? Se ei aukea. Varovasti. Älä Taitaa näyttää siltä, että et saa Pringlesejäsi. Nevasen. Minulla on moottorisaha varovasti. Älä leikkaa meitä vain muutama leikkaus lisää. Ja tölkki avautuu. Katso oikeaa isäntääsi. Nick, avaa suusi isommaksi. Sipsit ovat tulossa. Vihdoin. Herkullista varovasti. Tee ankka. Nick on kunnossa. Aion alkaa syödä herkullisia sipsejäni varo. Mihin heität niitä ne sattuvat? Niin maukasta, mitä minä missasin. Nick, olet paras piilossa pöydän alla. Barbara asettaa pommin tänne. Julie, varo. En mene siihen vipuun taas. Vau, sinä tulit valmiina ja Nick ei. Varovasti! Meillä on rakennustyömaa. Barbara, pidä tornistasi kiinni. Se toimii. Mitä tapahtui? Juliella ei ollut taaskaan onnea, vain yksi. Hyvin erilainen kuin Nick. Hänellä on koko lautasellinen Skittles-karkkeja. Vau, ja Barbaralla on kaikki värit. Vain yksi, ja se on niin vajat. Minulla on idea. Mitä? Julie, en ole varma, että se toimii, mutta voit yrittää. Vau, tuo on siistiä. Paljon parempi. Vau.
Niin maukasta, ihan superia. Voisin syödä Skittles-karkkeja ikuisesti. Vau, siistiä. Nick, sinun vuorosi. Katso mitä osaan tehdä. Vau, olet täynnä. Yllätyksiä, mutta tarvitset vielä vähän harjoitusta. Mutta tiedän, kenellä on paljon enemmän Skittleseitä. Nick, en usko, että Barbara pitää tuosta ideasta, kunhan hän ei huomaa. Kädet irti. Nämä ovat kaikki minun. Minkä maun kanssa pitäisi aloittaa? Tämä vai tämä? Ei, haluan tämän. En voi valita, se on liian vaikeaa. Minä keksin sen. Mikä tuo on? Arvonta, joka auttaa minua valitsemaan värin. Avataan. Tule tänne. Juuri sitä tarvitsen. Aloitan vihreällä. Niin herkullista. Rakastan Skittles-karkkeja. Haluan kokeilla kaikkia makuja kerralla. Niin maukasta. Mitähän täällä on sisällä? Mikäs tämä on? Wow, se on jättimäinen Skittles-karkki. Wow, se on niin valtava ja luultavasti todella maukas. Se on totta. Maukas, wow, ja siinä on yllätys. Tytöt, laittakaa kädet valmiiksi. Tässä on tarpeeksi kaikille. Wow! Twix on todella herkullinen. Mitä? Kaverit eivät malta odottaa haasteen aloittamista. Minä olen ensimmäinen. Ole varo. Minulla on idea. Odota! Julie, ole varovainen. Aiot leikata kaiken. Ei! Valmis. Kuinka maukasta? Voisin syödä tätä ikuisesti. Julie, olet niin likainen, että sinun täytyy mennä kylpyyn nyt. Minä olen seuraava. Sinä otit sen. Pidä huoli niistä kääreistä nopeasti! Mahtavaa! Niin maukasta. Jotain puuttuu. Lämmin maito on juuri mitä tarvitsemme. Joo. Vau, tuo on oikea suklaa-cocktail. Sopii hyvin yhteen. Musikaalinen. Nyt minä! Wow! Sinulla on kokonainen seinä Twixejä ja minun täytyy kaataa se ja rakentaa uudelleen. Missä työkaluni ovat? Nutella. Sitä juuri tarvitsen. Aion tehdä oikean pilvenpiirtäjän Twixistä. Mahtavaa! Nick, sinun ei olisi pitänyt jättää tyttöjä yksin risujesi kanssa. Mitä tapahtuu? Anteeksi, Nick. Ei hätää. Minulla on kypärä päässä.